Joonas olikin kisan ainoa vasuri ja hänellä tuo pelialusta säilyi melkoisen muuttumattomana, mikä oli tietysti varmaankin aika monen etu. Oh, totta kai, siis sehän oli sama, mä yritin tehdä käyttää samaa etua, että pelata sieltä, mistä kukaan muu ei pelaa. Ja sehän niin kuin ainakin oikealla puolella reunat oli niin kuin tosi tasaisia keskenään, ettei tarvinnut paljon siirtyä sarjojen välillä, kun vaihtui ratapari. Ja se on tämmöisessä pitkässä roundropin, niin se on hirveä etu, koska oikean puolen muuten keskustat alkoi olla tosi erilaisia, jos aina menee 4-5 ruutua sarjasta, että sä arvot oikeat pelilinjat. Niin, vaihtoehtoja on toki niin paljon, mitä sitten voi tehdä. Niin. Kaikkea sitten siirtymisestä pallon vaihtoon ja niiden yhdistelmistä. Ja jälleen oli Konsteri syvästi masentunut suorituksestaan. Vieläkin näin, vihanen kymppiruudun ekasta heitosta. Näin varmaan myös Mannonen, sillä Sami on nyt latassut 1011 heittoa, josta 10 on kaatoa. Itse en ehkä aivan nyt seppukua lähtisi tekemään kuitenkaan noilla suorituksilla, mutta Sami on aika... Siinä mielessä mielenkiintoinen ja aika ratkaiseva heitto, että äsken tuli virhe tällä puolella, että tuleeko ylikorjaaminen, mistä oli puhetta, että kun kerran erityt oikealle, niin seuraavan verrat vasemmalle. Että Sami ainakaan tehnyt sitä seuraavaa heittoa, mutta tekeekö nyt tällä radalla. Että... Niin, tämähän oli se hieman pidemmälle liukuva tai suorempaa linjaa menevä rata. Nyt näyttää aika hyvältä. Vähän meinasi ottaa aikaisin kiinni ja ysikeilää. Pallo ei nyt kyllä vienyt ysikeilää, että joku muu vei ysikeilän tuossa, mutta kaato kuitenkin. Niin selvästi Sami antoi pallolle enemmän aikaa. Tässä näkee, että pallo ei nyt ole lähelläkään ysikeilaa. Mutta ei. Pallon kuitenkin pitäisi viedä tätä täydellisessä kaarossa pallo vie ysin, mutta Samin pallo tekee niin paljon viimeisillä metreillä, että aika... Usein käy niin, että pallo ei vie ysiin muuta kuin vajaista osumasta. Keilojen liike on niin rajua siinä. 12 heittoa, 11 kaatoa. Mannonen on kyllä aika pahassa piukurissa. Nyt kuitenkin erinomainen heitto tuohon. Ja katsotaan, jos se tästä lähtisi. Nyt hän sai tuolla puolella kaadon, niin kuin hän sai itse asiassa ylimääräiselläkin heitolla. Kyllähän Petrillä aika ylämäki on kuljettavana tässä, että hän Samin kiinni saa, koska Samin pallo ja keila näyttää nyt niin murhaavalta, että ei nyt oikein usko, että hän hirveästi alkaa virheitä tekee ainoa, jos alkaa keppiä jäämään pystyä, että mitä Petrillä tapahtui ekassa sarjassa. Mutta mitä tuossa sitten Petrikään voi tehdä? Eipä tasku on hyvin hallinnassa, siihen on pakko vaan. Vähän yrittää kädellä jotain ranteen asentoa vähän muuttaa, että tässä pallon rullaamaan vähän eri tavalla. Äsken tällä puolella jäi jokkikymppiä. Nyt on hyvä. Ei. Siitä sitten taas normia, kun jää vähän jää vajaaksi, niin jotain täytyy tehdä, että yrittää pistää vähän enemmän kättä ja sitten pallo ottikin aikaisemmin kiinni. Näytti aika hyvältä, mutta aika terävä liike tuossa ja itse asiassa hyvä näin. Heitto. Hyvä heitto, mutta tuossa just saattaa nyt, että Sami alkaa jo kuivattaa Petrin paikkaa. Keilailussa on aika iso etu, jos pystyy pelaamaan oikeakätistä puheenjohtaja, jos toinen pystyy pelaamaan toisen vasemmalta puolelta, niin toinen kuivattaa sun oikealta puolta pelipaikkaa ja vie tuhoat vastustajan pelipaikkaa siinä samalla. Samilla tässä vähän etua on tällä hetkellä. Ja hyvin hän on kyllä keilannut, hyvin hän on käyttänyt sitä. Aivan erinomaisesti. Se on selviö. Onko, Samihan ei ole kauheasti kierrellyt tuolla Eurotuurilla? Ei, jos nyt muutaman, on vähän ollut työkiireitä ja valmennuskiireitä, että ne Eurotuurilla on kiertänyt, mutta teki tosi hyvän, noin, oli puhetta, että pallo ei vielä ysiä, niin ei vienyt tälläkään kertaa. Ei. Sami teki tosi hyvän kiertueen tuossa pari viikkoa sitten, hän oli ensiksi Kuwait Openissa 5. selvisi pudotuspeleisiin, mutta hävisi ensimmäisen pelin, ei ollut taaskaan lähelläkään. Siellä tulee pyörivä keila, mutta ei. Aika usein Samilla viikon aikana osunua pyörivät keilat tuohon. Joo, ei se nytkään kaukaa ohi mennyt. Vauhtiahan keilassa oli, mutta ei ihan tullut osumaan. Niin, Sami oli kuin, oho. Kuwaitissa 5. jatko sieltä matkaan sitten Indonesian Jakartaan World Ranking Masters-kilpailuun, mihin 3 alueen Euroopan, Amerikan ja Aasian 8 parasta ranking-kiertueen pisteistä pääsee mukaan. Ja
johti siellä alkukilpailun jälkeen ja voitti vielä ensimmäisen matsin, mutta hävisi sitten suomalaisten ottelussa Jari Ratialle semifinaalissa ja sijoittui kolmanneksi. Ja Jari Ratiahan sitten jatkoi eteenpäin ja voitti koko World Ranking Mastersin toisena suomalaisena. Edelleen hieno suomalaisviikko keilailussa. Suomalaisten menestyminen tässä lajissa on jonkunnäköinen tilastollinen käsittämättömyys, sillä meitähän on keilaavia suomalaisia noin promille maailman keila, siis lisenssipelaajista. Ja siitä huolimatta niin keilailun MM-kisojen maratontaulukossa Suomi on USA ja Ruotsin jälkeen seuraavana. Ja käsittääkseni Euroopan mestaruus maratontaulukossa Suomi on ykkönen ja Ruotsi kakkonen. Että esimerkiksi World Ranking Mastersin voittaja Jari Ratia ei mahtunut maajoukkueeseen. Ei kyllä, koska meillä oli tänä vuonna itse asiassa meillä on todella paljon tarjontaa ja jonkun hyvän pelaajan. Kun kuusi voi vaan valita, niin jos on enemmän kuin kuusi pelaajaa, niin jonkun vaan on pakko jäädä kotiin. Kyllä, tämähän on tietysti tämä menestys on ruokkinut itse itseään, kun on aina ollut hyviä pelaajia ympärillä, niin juniorit ja nuoret ovat aina saaneet pelata hyviä pelaajia vastaan. Se on se paras tapa kehittyä. Noin, Petri sai taas tällä puolella kaadon. Hänellä on tällä puolella muutama kaato alla, mutta toisella puolella on jäänyt kymppiä, sitten seuraavalla heitolla ysiä. Katsotaan, pystyykö hän keksimään tämän puolen. Eroahan on tullut tässä sarjassa sitten 9 pinnaa lisää tuon ensimmäisen sarjan